Ruokahetki. Ja kauhea tappelu, kuka ehtii. Joo. Se on armotonta toi. No se on, kuka on vahvia löytää sen varmaan. Et jossain vaiheessa me niin noita isompia tehtiin silloin, että annettiin niiden hetken aikaa imeä. Sitten laitettiin pienemmät imemään siihen. Ja sitten kun pienet lopetti, niin sitten annettiin isojen taas mennä. Riittääkö siellä niin kuin nänni jokaiselle vai pitääkö niiden tapella? Periaatteessa siellä on, mutta 2 on semmoista, mistä tulee vähän nihkeästi, että 8 on oikein semmoista aktiivista. Kelvollista, että joo. Se niin kuin silleen pikkasen vuorosyöttöön oli pakko ryhtyä. Pää edellä sinne sekaan vaan. Jossain tuolla noin on. Sisulla sekaa, kukaan muu ei pääse. Mutta äiti onneksi ottaa rauhallisesti. Ei tunnu missään.